Ihan usko! Sitten kun konduktööri tulee, niin mä ilmoitan hänelle. Eikä mä päästä tästä pois, vaikka tulisittekin pois muuten. Tämmönen konduktööri tätä asiaa. No, en serio. Se va a enojar. Son algunos problemas. Mentales. Yes. Joo. Siis tulkaa heti ulos, minä sanoin! Ei minä. Yllyttääkö ihmiset? Ulos sieltä! Niin mä tulenkin, mutta voin sitä Ulos sieltä! sanoa. Mikä tää nimi on? Mun nimi on Anneli Karvinen. No niin, ja mä pistän mieleen, jos te vielä kerran näyttätte tuolla tavalla.